tervehdys. Helatorstai olisi tietysti voinut olla vapaa päivä ihan senkin vuoksi, että liputettiin Eurooppa-päivän kunniaksi. Kaikki tietysti muistavat, että Eurooppa-päivänä juhlitaan Schumannin julistusta. Ja kaikki tietenkin totta kai muistavat myös sen, että Ranskan ulkoministeri Robert Schuman juuri 9.5.1950 ehdotti Euroopan hiili- ja teräsyhteisön perustamista, joka sitten aikanaan johti tähän Euroopan unioniin, mutta Eurooppa-päivällä ei siis juhlita minkäänmoista voittoa, toisin kuin Venäjällä, joka puolestaan ei ole viime vuosikymmeninä voittanut yhtään mitään. Sattumalta tällä kertaa tasan kuukausi Eurooppa-päivästä järjestetään Euroopan parlamentin vaalit, ja siksi ei ole kummoinenkaan yllätys, että mielipidemittauksia tehtaillaan niin eurovaalien merkeissä kuin perinteisemmin eduskuntavaalien merkeissä. Nehän tehdään kuukauden välein muutenkin. Ja tällä kertaa sosiaalidemokraatit ovat tempaisseet eduskuntavaalikyselyssä pikkuisen kaulan. Se on yleensä aika luontevaa pääoppositiopuolueelle vuosi eduskuntavaalien jälkeen, mutta merkille pantavaa on ehkä se, että kokoomus on yhä täsmälleen tai lähestulkoon täsmälleen samoissa lukemissa kuin mitä se oli eduskuntavaaleissa. Sen sijaan perussuomalaiset näyttää niiaavan sen 4,5 %, mitä demarit ovat kirineet. Se voisi tietysti siteerata sitä vanhaa selitystä, joka usein annetaan huonosti menneille gallupeille, että ehkä viestimme ei ole mennyt perille, mutta entäpä jos se onkin. Helatorstaita ja Eurooppa-päivää juhlittiin tällä kertaa niinkin, että Kääriä kävi Malmössä näyttämässä ruotsalaisille vähän mallia siitä, mistä on oikeat euroviisut tehty. Ja lauantaina sitten nähdään, miten käy tällä kertaa, mutta sitä ennen pitäisi tietysti hoidella myös tsekki. Jääkiekon maailmanmestaruuskisoissa panee miettimään, mitä sitä nykyään voi enää oikein tavoitella, kun aikoinaan oli semmoinen sanonta, että ennemmin helvetti jäätyy, kun Suomi voittaa jääkiekon maailmanmestaruudet tai euroviisut tai jalkapallon Euroopan mestaruuden. No, tähän tietysti futisfanit parkaisivat, että ei kun riittäisi, kun päästä sinne kisoihin. Mutta kun sekin on hoidettu, niin mitä nyt enää voi tavoitella? Ei muuta kuin tsemppiä leijonat ja tsemppiä Windows 95 Man.